going on, people? It's your boy, Mr. Freedom. Speak today, people. Today, people, I'm reacting to. People, you know who I'm reacting to, man. I'm reacting to a few songs of his back to back today. He is a Finland rapper, people. Yeah, man, let me know what you think of the songs that I'm reacting to back to back. Yeah, man, let me know what other songs you want me to react to of his or other Finland rappers, people. Yeah, make sure you do that in the comment section. Let me know what else you want me to react to of his or other Finland rappers. Let's get into this. G spot, yeah. Let's go. Mitä tien on G-spotten reppagängi enkä muut vaikka mun pääl on nyt M-plot lasketaan peliin kauan menee et oo täs paskas topka skimmi some like young boy vibes haluas sun kestä tulla baby meitsi lähtee ihan kohta tää näyttää siltä että tulee korelon season droppa EP otta bämä lähes senka turkki viikoks voi tehdä kaikille kaiken enkä silti saa ees kiitos mä oon tripper safkannu näit muji vessas kuoli 15 viime aikoin pakko vähentää bolemist ollu ihan liian matkoilla aika kuluu niin nopeesti näytä kuvis hyvältä, mut usko on livenä komempi mulle sanotaan sä blow upaat, no mitä sä oletit? Kuuli joltain et mulla on nyt liikaa vaatteet mulla on muji stadis plus mulla on myös mujia landia tajannu 150 wait, post my love? Kyt kilsaa vaan et oo menny pane pikkuhiljaa osa jengistä alkaa olemaan mun fane oli OT yhden viikon sit tulin takas ja laitoin milfi ei heitä läppää yksiltä ja metsi ihan rikki tää muija pieni friikse safkas koko digi miten yhden syksys pystyt rikkoo yli 4 fikti tää on vitun leija vaik tää ei oo vitun leija metsi törnäpaa ihan paskaksi kun mulla on ekat keikat korelon on nyt nousus eikä näytä siltä että feilaa jengi liian tripeil ei vieläkään tiedä mitä mä meinaan parturi kusi mun feidi en oo menossa takas vaihan spotti et oo mun frendi etkä rakas älä messi chokki kaikki menee hyvin ens vuo osta smoothi tonti jiimi kuvial autolla vaik ei oo saanu ees takas kortti mulla on frendei Espoo Sidäst ja Vantaat jos on liian kiimas pistän tätä muijan vaan paljaat wildan välin liikas se ei oo varma kaikki tääl arvaa tarvii mimmi kummu mummi mutte ihan niin vanha sun ei tarvitse jakaa mun juttui mä nouse silti niinku hissi jotkut kelaa edelleen et tää homma on vittu vitsi mut tää ei oo enkä mä ees kosaini tarte muijat vittu triper sit et meijän striikki katkes semi outo nyt mua kutsutaan räppäriks jengi pillui koittaa tulla trollaa mua feikki käyttäjil mä teen leffaa jotkut vihaa mut mä lupaan mä näytän niil nyt mun kysytään fitei mut ei oikein vaan lämpenil mä oon trapstar mä hood rich ihan oikeissa kuulit mä oon loading grinda silloin kun sä oot juhli niinku Kledos sano tää on taito eikä oo tuuri 99 ajast ennes kerkee vastaan mun luuri ainut G mitä tien on G-spotten reppagängi enkä muu vaik mun pääl on nyt M-block lasketaan päiviä kauan menee et oo täs paskas top kauas sun kestää tulla baby meitsi lähtee ihan kohta tää näyttää siltä että tulee korelon season droppa EP otta bämä lähes senkaan turkki viikoks voi tehdä kaikille kaiken enkä silti saa ees kiitos mä oon tripper safkannu näit muji vessas kuoli 15 nah I like this man the production on this was crazy definitely like this one let's get into this one let's go. Korelon ei enää trappää, vitsasin mun kaista, nyt mä pelkästään läppää. Sä kysyt mulle, mä en haluu yhtä ämmää. Ja sun ei tarvitse kertoa mulle paljon sulla päällä. Voit olla... People, where in Finland is he from? Whereabouts is he from? Täällä päivä, mutta yöksä et voi jäädä. Vaikka en oo kapteeni, mut nyt meitsi määrää täällä. En aio pyytää anteeks, vaikka mä tein jotain väärää. Mä räppään himmas niin lujaa, naapurit salee haluu meitsi häätää. Julkaise videoit, kun eläis ilmat budjettiin. Ne kysyy, miten mul menee nykyään, no ei kummemmin. Uus päivä, uus fitti, uus sohva, uus mimmi. Se oli ennen ihan chilli, nyt se kuunteleva drilli. Eli aika lailla menetetty. Man's talking about drillings. Sound like you said drillings. Vapaus. Mikä raha määrä ei oo arvokas kuin vapaus. Mulla on visioit kuin Miksul ja sen sä varmaan hiffaat. Äijä on niin broke, sä joudut himaan kyydin liftaa. Mut puhutaan siitä hiljaa, mä haluun juosta kilpaa. Niin kuin Neymar, kaikki äijät koittaa kentällä filmaa. Sä et vieläkään hiffaa, mä en aio yhtään himmaa. Annoin Desille backshots koko illa. Korelon ei enää trappää. Right, he's talking about giving, your girl be giving what? Like backshots or something.
Mä switchasin mun kaista, nyt mä pelkästään räppään. Sä kysyt mua ulos, mä en halu yhtä ämmä. Ja sun ei tarvitse kertoa mulle paljon sulla päällä. Voit olla täällä päivän, mutta yöksä et voi jäädä. Vaikka en oo kapteeni, mut nyt meitsi määrää täällä. En aio pyytää anteeksi, vaikka mä tein jotain väärää. Mä räppään himas niin lujaa, naapurit salee halu meitsi häätää. Ja mua vituttaa bygittää aina liikentees. Miten voi olla ainoa täällä, joka kiireisen? En sale oo ja tää on yks huono vitsi. Rikon sääntöi liikentees, kun paska kuski insis. Mä en oo täällä biiffaamas kenenkäänkaan. Tehdään se selväksi jo nyt, ei mulla oo salattavaa. Jengi puhuu tuplavesto, semi säälittävää. Sä et voi ottaa älli, ei sulla oo ees hävittävää. Joo, mä oon grindannut pelkästään, kot pitää alkaa bulkkaa. Sä jauhat samaa paskaa, niin kun se olis purkkaa. Mä ymmärtänyt mitä sanoit, jonkun pitää tulla. Ja jos sut kysytään, niin sä et kuulu multa. Korelon ei enää räppää. Mä switchasin mun kaista, nyt mä pelkästään räppään. Sä kysyt mua ulos, mä en halu yhtä ämmä. Sun ei tarvitse kertoa mulle paljon sulla päällä. Voit olla täällä päivän, mutta yöksä et voi jäädä. Vaikka en oo kapteeni, mut nyt meitsi määrää täällä. En aio pyytää anteeksi, vaikka mä tein jotain väärää. Mä räppään himas niin lujaa, naapurit salee halu meitsi häätää. Nah, I definitely get that one. Like, eight out of 10 people, I like that one. That was good. I like the switch up. Let's get into this one, the last song. Let's go. Hey, hey. Nää äijät liian broke, ne ei tee omii videoit. Nää äijät liian joku pöllii toisten ideoit. Mäkin tarvii mun videoihin lisää numeroit. Tee juttu julko samaan aikaan kunnis tunnelmoit. Ostin just 3 fittiä 600. Mä en oo nussinut kuukauteen ja tuntuu semi pahalt. Jos tää kaikki reppu Pasila, se on varmaan mun. Vaihoi uudestaan mun numeron, se ei tallentunut. Mä en oo päässyt vielä edes aloittaa. Käytin viime vuonna varmaan 9000 vaatteisiin ja se kaduttaa. Jos Mimil OnlyFans se seurustelee kadun ka... Gotta love the fit man, and then he matches it with the red, with the car. Ja jengi kysyy, voiks ne muistaa mulle eri valuutal. Eurot menee, kruunut menee, kryptot menee, kaikki menee edelleen. Mä liikun mieluummin kävelle, sinivalkoista täällä, mut en haluu niit mun lähelle. Enkä halu sun mimmei, tuu mieluummin mun kädelle. Muista se, mä laitan pitti päälle on and off. Kiinnostunut kikist heti kun mulle koodataan se drop. En oo vielä pomo, vaikka mulla on paitaa, okay. Missä lukee boss. Mä tartten luuku aktiivisen kuin poveristlo boss. Nyt sä tiedät ja kuulit, oon töis mutta duunis. Tai mitä sä ees luulit, halut panna luisu huulit. Sä et usko, et mä blow upaan, mut uskot samaan aikaan sellaiseen paskaan, et rapu sopii kaksosten kaa. Oho se hävis, tää muija poisti mut snapist. Mä oon liikuttanut nugget, ei ku oisi duunis mäkis, okay. Ei silloin mitään väli, oikeesti ei silloin mitään väli. Fuck osa näistä muijista, jengi pitää ymmärtää se. Mä oon ulkon niinku koditon, sä haluut tulla mun kotiin. Mut okay. Mä voi kertoa sulle, miss mun koti on. Sä haluut avaimet mun kiesi, mut muista ei se meni. Mä droppaan nyt mun biisit, mulle ei oo aikaa miettii. Se on mun hymy syypää, mä haluun panna Jumbo Jadist yhtä lyhyt bruneen myyjää. Mä koitan puhua, mut mun pää hakkaa vaan tyhjää. Aina kun mä tuun, musta tuntuu et se kyylää. Saata olla vitu väärä, sen on menos, mä oon jäämäs. Käytän nää, enkä säästä, mä voi tehdä mimmi kähväs. Mä salee yritän ja koko homma menee vituiks. Kato kun mä tyrin tää. Okay. Mä oon chillannu jo liian kauan, aika nousta, aika muuttuu. Mulla on 30 pari kenki, silti 30 pari puuttuu. Kaikki mitä sanot on jo kuultu. Turhaa ootat mitä, ei kukaan noi luullu. Nah, I definitely like this, man. This has some different bounce to it, you know what I mean? Some different type of songs right there. You know what I mean? But definitely, man. He's hard, man. Definitely people, man.